Aamulukkoasema on perinteinen lukitusalan yritys, joka toimii 5 paikkakunnalla. Asiakkaat vaihtelevat asunto-osakeyhtiöistä rakennusliikkeisiin, yrityksiin, yksityisiin asiakkaisiin. Meillä on kaikkien toimipisteiden myymälöissä Adidin infonäytöt käytössä tuotteiden ja palveluiden esittelemiseen asiakkaille. Lisäksi sisäisen viestinnän kanavat on toteutettu Adidin palvelulla. Halusimme uudistaa myymäläkonseptia vähentämällä esillä olevien tuotteiden määrää, ja tällöin järkevä ratkaisu tuotteiden esittelylle oli Adidin infonäytöt. Myymälässä ajoittain saattaa olla useita kymmeniäkin ihmisiä jonottamassa vuoroaan, jolloin näytöt toimivat myös hyvän ajanvietteen odottaville asiakkaille. Adidin järjestelmän helppokäyttöisyys ja varmatoimisuus on yllättänyt positiivisesti. Hallinnointi on vaivatonta. Meillä keskitetty markkinointi hoitaa sisällön päivittämisen myymälänäyttöihin sekä sisäisen viestinnän kanavaan. Paikkakuntakohtaiset viestit on helppo lisätä perussyötteen väliin. Mielestäni Adid sopii kaikkiin asiakaspalvelupisteisiin, missä tiedon ja kuvan päivittäminen on aktiivista ja halutaan toteuttaa mahdollisesti keskitetysti. Adid on onnistunut oikein hyvin ja on kaiken puolin hyvä yhteistyökumppani.